Tässä näin. Mä tänään näytän teille rankkareita. Joutuu pelaamaan yhdellä kädellä. Ja sitten tulee taas messiin ja potkaisee alanurkkaan. Niillä on siis FIFA 13. Harjoitella parempi pelaamaan jääkiekkoa PlayStation 3 kuin jalkista, niin teen enemmän jäkisvideota. Ei. Oi. Ei että. Potkaisen maali. Yes! Kuinka kauan tässä kestää? Yes. Tässä tulee siis ensimmäinen pelivideo ja niitä tulee varmaan päivässä 1 tai 2. Teen ehkä tänään toisenkin jänäristä. Nyt kuvaan puhelimella, koska ei ole kameraa, niin joudun sitten syyskuun 3. päivä minun synttärini, niin tein siitä videon, koska toivon synttärilahjaksi oman kameran, niin voin kuvata näitä vähän paremmin. Niin. Mutta muuta. Pidetään vaikka tää yksi rankkari tästä. Tuonne. Mutta se on nyt